No niin, hyvää huomenta kaikille ja mahtavaa, että te olette tullut kuuntelemaan perjantai-aamuna tunnin verran Microsoft-projektista. Toivottavasti kaikille näkyy ruutu ja kuva ja äänikin kuuluu. Siellä on chatti sitten, mitä varten voitte sitten huudella, jos jotain haasteita löytyy. Mutta aloitetaan saman tien. Meillä on tunti tehokasta aikaa ja minulla on paljon teille kerrottavaa. Ensinnäkin mun nimi on Ilkka Suvanto. Olen Microsoft-projektin kanssa elänyt jo vuodesta 2004, kouluttanut ja konsultoinut organisaatiota käyttöön ottamaan Microsoftin projektituoteperheen ratkaisuja. Sisältäen tämän Microsoftin projektityöasemasovelluksen, mistä tänään oikeastaan enemmän puhutaan, mutta sitten myös näitä projektisalkunhallinnan ratkaisuja, projektserveriä, Office 365 kautta on projekti onlinein kanssa ja toteutettu yli 100 erilaista käyttöönottoa organisaatioille, että miten näitä työkaluja voi sitten hyödyntää siellä projektin hallinnassa. Sen verran olen innostunut tästä aiheesta, että olen kirjoittanut kirjan ja tätä kirjaa on saatavilla tuolta meidän verkosta tilattavissa ja tämä liittyy tuohon Project Online eli siihen pilvipalveluun, että Project Online opas on sitten saatavilla myös. Hyvä. Mulla on kolme kollegaa, jotka tekee tätä mun kanssa täällä Sulavalla, tätä Microsoftin projektikoulutusta ja konsultointia, ja kenen tahansa meidän puoleen voi kääntyä, jos on mitään kysyttävää sitten aiheesta. Ihan pari sanaa Sulavasta, että varmaan aika moni teistä jo tunteekin meidät, mutta mä haluan terottaa oikeastaan pari asiaa, että miksi me ollaan kova juttu toimittajaorganisaationa. Ensinnäkin muista ensimmäinen bulletti tuossa kertoo se, että me ollaan liiketoiminnassa perustetaan kahteen oikeastaan tukipilariin. Toinen on tämä kouluttaminen, jossa me koulutetaan Microsoftin materiaaleilla, mutta myös omilla materiaaleilla. Ja ollaan tavallaan siellä ihan kärjessä tekemässä niitä asioita, mitä just tulee markkinoille ja nähdään kaikki se, mitä sieltä työkalusta on saatavilla. Mutta sitten toisaalta meillä on myös tämä toinen tukijalka, tämä konsultointi, että me tehdään ratkaisuja näillä työkaluilla. Me autetaan organisaatioita käyttämään ja tekemään näillä palveluita, esimerkiksi projektihallinnassa niin niitä salkuratkaisuja tai projektipäällikölle työkaluja. Ja nämä kaksi asiaa tukee toisensa. Me ymmärretään se käytännön ongelmat sieltä, kun me konsultoidaan ja tehdään sitä ratkaisua, mutta toisaalta meillä on myös viimeisin tieto sieltä, että mitä näillä työkaluilla voi tehdä. Ja mun mielestä on ihan huippujuttu, että tämmöistä pystytään tekemään. Ja sitten vielä kun ajatellaan, että me palvellaan Sulavana niin kaikilla Microsoftin tuotealueilla tuota pilvestä, niin meidän laaja osaaminen ja tämä tukiverkosto meidän kollegoiden kesken on ihan huima. Eli nyt jos ajatellaan projektihallinnan ratkaisua, niin se on paljon muutakin kuin aikataulutusta. Siellä on Office 365 käytettävissä nämä kaikki Teamsit ja muut tähän viestintäpalveluihin, niin meillä on ihan huippuasiantuntijat töissä täällä, ja aina jos tulee meidän projekteissa jotain kysyttävää, niin aina se viimeisin osaaminen löytyy se talon sisältä, eli aivan huippu olla töissä Sulavalla, ja täältä sitä palvelua sitten saa. Hyvä, mutta mennään päivän aiheeseen, eli tänään mä ajattelin, että mä kerron teille ja oikeastaan näytän teille, että mitä se Microsoftin projektin työasemasovellus tällä hetkellä on. Miten sillä kannattaa tehdä projekteja, suunnitella asioita. Mä näytän tämmöistä tips and tricks asioita ja vähän sitä ideologiaa, että mikä siellä taustalla on. Että miten ne aikataulut saadaan hanskaan ja miten sieltä saadaan sitä rakennetta hyvin rakennettua. Miten se resurssinhallinta siellä toimii ja mitä ominaisuuksia siellä on sitten sen projektin edistymisen seurantaan ja hallintaan. Mut lisäksi on ihan uutena tullut tämmöinen Agile ja Kanban ajattelu, niin mä haluan siitäkin näyttää teille, että mitä se käytännössä tarkoittaa tuolta projektiklientissa. Vihdoinkin nämä ketterät menetelmät on mukana. Muutama kalvo, sitten mennään itse asiaan. On tärkeää ymmärtää, että tuote on vanha. Sillä on pitkä historia ja se on kehittynyt tässä vuosien saatossa. Jo 80-luvulla ensimmäinen versio tästä työasemasovelluksesta tehty. Ja se on Microsoftin Office-tuoteperheen sovellus, eli sama kuin Word, PowerPoint ja Excel. Se on sama tuoteperhettä. Mutta tämä Microsoft Project on suunniteltu projektipäällikölle työkaluksi. Suunnittelemaan ja hallitsemaan projektin aikataulua.
Ja se on se juttu, mikä on tässä se ideologia taustalla, että Microsoft-projekti ymmärtää sellaisia asioita, mihin muut työkalut ei kykene. Ja se tärkein asia niistä on se aikakäsite. Eli Microsoft-projektissa on sisäänrakennettu ajanhallinnan moottori, jossa se ymmärtää, että mitkä ovat työpäiviä, kuinka pitkiä työpäivät on, miten hallitaan sitä, että jos joku asia myöhästyy, niin miten se vaikuttaa muihin tehtäviin. Että vaikka se työkalu näyttää Exceliltä ja Excelillä pystyy tekemään vähän samannäköistä Gantt-kaavioa, mutta se logiikka siellä taustalla on just se, mikä erottaa, että mikä on tämä projektinhallinnan työkalun tarkoitus. Eli se aikamoottori siellä on se juttu. Ja siihen tarkoitukseen Microsoft silloin aikoinaan tämän työkalun suunnitteli. Ja nyt jos ajatellaan sitä, että mihin se on tarkoitettu, niin se on se projektipäällikön työkalu. Suunnittelee projektin osituksen tehtävillä, suunnittelee niille tehtäville aikataulua, työmäärää, resurssoinnit, että kuka niitä tekee. Ja oikeastaan siihen perustuu koko tämä ideologia. Sitten kun aletaan puhua vaikka kustannusten hallinnan lisäämisestä siihen tai resurssoinnin tarkemmasta suunnittelusta, niin se kaikki perustuu siihen tehtävärakenteeseen. Ja sen hallitseminen on tämän työkalun se oleellisin asia. No, tuossa 2000-luvulla Microsoft huomasi, että pelkästään se, että annetaan projektipäällikölle työkalu, niin ei vie yrityksessä eteenpäin sitä projektihallintaa ja salkunhallinnan näkökulmasta, jolloin lähdettiin kehittämään tämmöistä keskitettyä palvelinpohjaista ratkaisua. Ensimmäinen versio oli Project Center nimellä, toi 2000-versio, mutta sitten tuli 2003 ja julkaistiin Project Server, ja se Project Server-nimi on nyt vieläkin voimassa siellä on-premise-puolella. Eli jos haluaa asentaa omille palvelimille tämmöisen keskitetyn projektihallinnan ratkaisun, niin se on tuo Project Server-ratkaisu. Kun taas sitten 2013 vuonna Microsoft vei tämän projektihallinnan myös pilveen, ja siitä tuli tämä Project Online sitten. Se on se Office 365:sta saatava projektin ja salkunhallinnan keskitetty ratkaisu. Ja mitä se tuo niin kuin erilaista tähän projektiklientin näkökulmaan on se, että se on se paikka, mihin ne projektit tallennetaan ja sieltä saa sitä näkyvyyttä siihen meidän projektilistoihin. Esimerkiksi projektisalkkunäkyvyyttä, että mitä projekteja meillä on, mitä niille kuuluu, kuka on projektipäällikkö, kuinka paljon projekteja per projektipäällikkö on ja niin edespäin. Kaikkea sitä, mikä liittyy salkunhallintaan. Mutta se työ toi mukanaan myös sen keskitetyn resurssinhallinnan, eli nyt tällä työasemasovelluksella on aika vaikea jakaa resursseja keskenään usean projektipäällikön kesken. No sitten kun se keskitetään tuonne palvelinpuolelle se resurssihallinta, niin sitten niitä resursseja voidaankin jakaa näille projekteille ja saadaan vastauksia vaikka kysymyksiin, että missä projekteissa Matti Makkonen on mukana tai milloin vapautuu kapasiteettia meiltä tehdä tämmöistä työtä ja niin edespäin. Eli ne resurssihallinnan ominaisuudet tulee sieltä. Myös sitten semmoinen kokonaisvaltainen työajanhallinta löytyy vasta siellä palvelinpuolella, että nähdään se kokonaiskapasiteetti niiltä resursseilta. Mutta sitten se Office 365 tarjoaa siihen päälle vielä nämä ryhmätyötyöskentelyominaisuudet. Eli projekti työasemasovellus on nimenomaan se aikatauluhallintaa, mutta sitten toi palveliratkaisu on se kokonaisvaltaiseen projektin hallintaan, niin raporttien ja ryhmätyötilojen kanssa sitten toimissa. Mutta hei, tänään keskitytään nimenomaan tähän projektiklienttiin, ja se itse asiassa, mikä tässä on kova juttu, niin on se, että tämä projektiklientti on edelleen käytettävissä, vaikka olisi käytössä tuo projektipilviratkaisu tai serveriratkaisu tuolta keskitetysti, niin projektiklienttiä käytetään silti. Projektipäälliköiden työkalu se on edelleen, vaikka olisi keskitetty ratkaisu käytössä. Hyvä. Muutama sana siitä tuoteversiosta tähän projektiklienttiin, mitä te tänäänkin tulette näkemään tässä mulla. On olemassa nimittäin kolme eri versioa työasemalle asennettavasta sovelluksesta. Project Standard-versio on näistä tämmöisen ehkä vähiten ominaisuuksia sisältävä versio. Sieltä puuttuu semmoisia moniprojektin hallinnan ominaisuuksia, ja tuo Project Standard-versio ei pysty keskustelemaan nyt tämän keskitetyn palvelimen kanssa. Se on ihan tämmöinen työasemasovellusversio, joka asennetaan vaikka IT-toimesta tai asennuspaketilta, tai niin kutsutaan aika usein tämmöistä sellofaani-asennukseksi, eli voidaan hakea tuota kaupan hyllystä ja purkaa sellofaanit ympäriltä ja pistää asentumaan. Sitten taas tämä Project Professional-versio, tämä keskimmäinen näistä, niin se on se monipuolinen versio tästä sellofaani-paketista. Eli se on semmoinen kans
versio, joka asennetaan omalle koneelle, ostetaan yksi lisenssi ja toimitaan sillä projektipäällikön näkökulmasta. Mutta Project Professional taas pystyy keskustelemaan näiden palveliratkaisuiden kanssa. No sitten on vielä kolmantena tämmöinen kuin Project Online Professional, joka sisältää Microsoft Project Online Desktop Clientin. No, tämä onkin nyt mielenkiintoinen asia, koska käytännössä tämä Project Online Desktop Client on sama asia kuin Project Professional ominaisuuksiltaan, plus siinä on mukana sellaisia asioita, mitä näistä kahdesta muusta ei löydy ollenkaan. Ja siellä oikeastaan ne tärkeimpiä asioita on, että mitä tänäänkin tullaan katsoa, niin vaan tässä on oikein puolimaisessa versiossa tässä Online Desktop Clientista löytyy ne Agile-ominaisuudet ja Kanban-ominaisuudet. Niitä ei tule löytymään näistä kahdesta versiosta, vaan ainoastaan tästä Online Desktop Clientista. Ja niin kuin näette hinnasta, niin hinnoittelu on ihan erityyppinen. Eli tämä Online Desktop Clientti sisältyy tämmöiseen kuukausivelotteiseen Project Online Professional -lisenssiin, joka myös mahdollistaa sitten sen pilvipalvelun Project Onlinein käytön, tämä sama lisenssi. Eli käytännössä se, mitä tällä hinnalla saa, niin saa tämän kaikista monipuolisimman klienttisovelluksen, mutta sillä saa myös sen keskitetyn pilvipalvelun, sen O365 Project Online-lisenssi. Ja jos katsoo tuota hintaa, että tuon verran kuukaudessa maksaa, niin aika monta kuukautta saa tuohon professional-hintaan käyttää tätä tuotetta ja saa vielä monipuolisemman työkalun ja kaikki vielä pilviominaisuudet mukaan. Eli jos multa suoraan kysytään, että mitä mä suosittelen, niin en oikeastaan voi suositella mitään muuta kuin tätä pilven kautta hankittua klienttiversiota tästä työkalusta. Se on se, mitä Microsoft kehittää koko ajan eteenpäin. Siitä tulee melkein kuukausittain jotain uutta pieniä korjauksia tai uusia ominaisuuksia, kun taas näiden sellofaaniasennusten kanssa niin niitä voi joutua odottaa todella pitkään. Eli muistakaa, että on kolme eri versioa. Ja tämä pilvestä ostettava versio on se, mitä mä suosittelen kaikkien käyttöön niiden ominaisuuksien takia. Hyvä. Mitä mä tuun näyttää teille tänään tästä työkalusta? Ja mä käytän nyt nimenomaan tuota pilviversio tästä työkalusta. Niin mä haluan erottaa muutamia asioita siitä, että kun te lähdette luomaan uutta projektia, niin mitkä asiat on erittäin tärkeää laittaa heti alkuun kuntoon. Siellä on nimittäin asioita, mitkä kesken projektin muutettaessa, niin käytännössä siis muuttaa sun koko projektin aikataulu ihan toisenlaiseksi. Eli se, että ne on keskitetysti kunnossa, niin pari asiaa katsotaan läpi siitä projektin perustamisesta. Sitten mä näytän ihan yksinkertaisen esimerkin siitä, että mitä tarkoittaa, kun lähdetään suunnittelemaan projektia, osittaa sitä aikataulua, että missä järjestyksessä asioita kannattaa tehdä. Sillä järjestyksellä on merkitys ihan sen suunnittelun helppouden kannalta. Sitten katsotaan muutamia asioita resurssienhallinnan puolelta ja siitä, että mitä se resurssit siellä tarkoittaa ja mitä se tuo meillä mukaan siihen projektin aikataulutukseen. Näkymät ja raportit on tosi tärkeässä roolissa, kun aletaan hyödyntää sitä tietoa siitä meidän aikataulusta. Sen jälkeen, kun meidän vaatimustaso on noussut vähän enemmänkin kuin siihen, että me halutaan vain projektin alkupalaverin ganttikaavio, niin sen jälkeen me tarvitaan osaamista, että me pystytään vaihtamaan näkymiä ja raportteja, katsoa siitä, että mitä me ollaan tehty ja missä me mennään. Ja sitten mä haluan näyttää vielä teille tuota Agile ja Kanban ominaisuuksia tuosta työkalusta. Näillä mennään. Hyvä. Nyt mä avaan täältä meille projektisovelluksen. Kun lähdetään luomaan uutta projektia, vaan täällä Newnapin alla löytyvästä valikosta, niin Microsoft tarjoaa teille valmiita mallipohjia. Nämä latautuu verkosta. Pitää olla siis verkkoyhteys, että mallipohjat näkyy tässä. Mutta täältä löytyy paljon erilaista vinkkiä siitä, että minkälaisia asioita tällä voisi tehdä. Ja suosittelen, että katsokaa näitä läpi, koska täältä löytyy hyviä ideoita. Esimerkiksi jos olette menossa naimisiin, niin täällä on wedding planner, niin voitte suunnitella omat häänne tuolla Microsoft-projektilla, niin olisi se hieno heittää ganttikaaviot näkyviin sinne puolisolle, että tälleen me mennään naimisiin. Mutta ihan työnkin kannalta, niin täältä löytyy hyviä asioita. Mutta niin kuin huomaatte, niin kun mulla on tämä
pilvestä ladattu versio, niin mulla löytyy täältä uusina pohjina myös Scrum ja Kanban pohjat siitä, että kun mä lähden tekemään uutta projektia, niin täällä on valmiit asetukset jo kunnossa. Mutta mä ehdottomasti painotan ja suosittelen, että kun teillä on yritystason ratkaisu, missä te teette projekteja yritystasolla, niin luokaa niitä omia mallipohjia. Eli täällä on nyt tämmöinen enterprise-osio täällä ylhäällä, niin täällä on juuri tälle organisaatiolle tehtyjä valmiita mallipohjia. Ja miksi näin? Ne perusasetukset pitää olla kunnossa. Ja mä näytän kohta, mitkä ne perusasetukset on. Ja jos ne eroaa projektien välillä, että naapuriprojektipäällikkö käyttää eri asetuksia kuin taas toinen projektipäällikkö, niin sun projektit ei ole hirveän vertailukelpoisia. Toisella on 8 tunnin työpäivä, toisella 7,5 tunnin työpäivä. Toinen käyttää dollareita ja toinen euroja, näin karkeasti nyt kerrottuna, niin ei ole vertailukelpoisia. Sen takia mallipohjat on se hyvä tapa jakaa sitä yhteistä kalenteria, yhteistä perusresursseja ja kaikkea muuta silloin, kun puhutaan klienttituotteista. Ehdottoman tärkeä asia ottaa haltuun on noin mallipohjat. Mutta jotta näette, että mitä se ihan puhtaasti uuden projektin luominen tarkoittaa, niin mä luon tästä uuden projektin, ihan täysin tyhjän projektin ja painoin tätä blank-projektia. Näin meillä on ihan tyhjä työpöytä tässä tekemisessä. Muutama sana käyttöliittymästä. Niin kuin näette, niin tuttua Microsoftin Office-tuoteperhettä, että meillä on näitä välilehtiä täällä ylhäällä. Ja sitten meillä on sisältöalue, ja näitä kutsutaan nyt sitten näkymiksi, ja tässä näkymä sisältää taulukon, ja oikealla puolella tulee sitten tämä Gantt-kaavio. Mutta jos katsotaan tätä työkaluriveä nopeasti, niin tämä Tehtävät-välilehti sisältää oikeastaan työkaluja, mitä te tarvitsette, kun te teette sitä aikataulusuunnittelua. Mutta valitettavasti Microsoftin työkaluissa on aika usein tämmöinen tapa, että laitetaan kaikki mahdollinen näkyviin työkaluihin, ja niin on täälläkin. Täällä on hirveästi nappeja, mihin te ette tule ikinä koskemaan. Nämä täällä on paljon nappeja, mitä teidän tarvitsee edes osata, koska on paljon helpompiakin tapoja hoitaa näitä asioita, kun alkaa täältä etsiä niitä. Mutta niitä on paljon täällä. Mutta tehtävien hallinnan osiota, niin täällä on paljon niitä, mitä me käytetään tässä alussa. Resurssipuolella voisi sanoa, että riippuen siitä, että onko teillä keskitettyä resurssinhallintaa, niin täällä voi olla, että on tarve käydä. Aika harvoin täällä kumminkaan tarvii tehdä asioita täällä resurssinäkönapeissa. Ja kaiken lisäksi täällä on vielä todella vaarallisiakin nappeja. Nämä level-toiminnallisuus on semmoinen ominaisuus, millä väärinkäytettynä niin voit saada sun koko projektin aivan sekaisin ja ihmettelet sen jälkeen, että miksi tämä mun aikataulu on aivan sekaisin, niin luultavasti tarkoittaa sitä, että täällä on level-toiminnallisuus mennyt päälle ja se työkalu itsestään alkaa aikatauluttaa sun puolesta niitä resurssitarpeiden mukaan. Vahva toiminto, mutta vaatii hirveästi hyvät taustatiedot. Raportointiosiosta löytyy valmiita Microsoftin tekemiä raportteja, mutta näitä on todella helppo tehdä tänne myös itse. Ja katsotaan niitä tuossa, kun saadaan vähän tietoa lisää. Sitten on tämmöinen kuin projektivälilehti, ja ajatelkaa, että tämä on semmoinen paikka, mistä sä hallitset tämän projektin perustietoja, niin projektitasolla, ei tehtävätasolla, vaan tämän koko projektin perustasolla. Ja täältä löytyy tärkeitä asioita. Ja sitten on tämä näkymät. Täältä löytyy ryhmiteltynä ensinnäkin tehtävänäkymiin, resurssinäkymiin, ja sitten niiden taulukoiden erilaiset suodattimet ja highlightit ja muut löytyy täältä. Lisäksi Gantt-kaavion zoomausnapit ja sitten se, että mitä näkymiä me ylipäätään tässä nähdään tässä sisältöalueella, niin tämä on tietysti yksi tärkeimmistä osa-alueista ottaa haltuun. Se, mitä nappeja täältä löytyy, niin nämä on ne, mitkä helpottaa sitä sun tekemistä, kun sä suunnittelet projekteja, koska yksi näkymä ei vastaa kaikkiin sun kysymyksiin. Sun pitää osata vaihtaa näkymää sen mukaan, mitä halutaan. No sitten on helppi. Täältä löytyy normaalit helpit ja ohjevideoita. Ja Format-välilehdeltä löytyy enemmänkin sitten asioita, että miltä asiat näyttää. Onko Gantt-palkit vaaleanpunaisia vai sinisiä, niin täältä voi niitä sitten käydä vaihtamassa. Mutta sitten tämmöinen ihan loistava ominaisuus. Tell me what you want to do. Eli tämä kertoo sulle, jos sulla on joku kysyttävä, että miten se baseline tallennettiinkaan, niin kun alkaa kirjoittaa tuohon baseline, niin se kertoo sulle, että hei, tuota se voi tallentaa.
set baseline, set baseline. Eli se antaa sulle ne toiminnallisuudet suoraan tähän, ettei sun tarvitse alkaa etsiä täältä työkaluviidakosta, että mistä se baseline tallennus olikaan, niin se tuo sen sulle suoraan tuohon tehtäväksi. Aivan loistava ominaisuus Office 16 tuotteessa kaikissa. Hyvä. No nyt kun meillä on uusi projekti, niin ensimmäisenä kannattaa mennä File ja Options-kohtaan. Ja File ja Options avaa tämmöisen pienen ikkunan, niin täällä on muutamia asioita, mitkä pitää ehdottomasti laittaa kuntoon. Ensinnäkin monet kyselee muuta, että mistä mä saan tuon mun päivämäärän muodon erilaiseksi, niin itse asiassa täältä se löytyy se paikka. Vähän on mun mielestä piilossa, mutta täältä pystyy päättämään, että haluatko sä mukaan sinne sun tehtäväsuunnitteleen ne kellonajat, vai haluatko missä muodossa nähdä ne päivämäärät sun aikataulussa, niin tää on se paikka, mistä se löytyy. Aika usein kysytty asia. Display-välilehdestä löytyy nyt sitten näihin meidän valuuttoihin liittyvät asiat, ja niin kuin huomaatte, että jos on tämmöinen amerikkalainen versio asennettu koneelle, niin sieltähän löytyy dollarit oletuksena, ja täältä sitten löytyy eurot, kun halutaan vaihtaa ne euroiksi. Tämä on hyvä käydä tarkistamista, että on niin kuin pitää. Mutta sitten, tärkein paikka, ja tämä on tosi tärkeä laittaa kuntoon heti alussa, on Schedule-välilehdestä löytyvät asiat. Ja mikä tämä on? Tämä on projektin ymmärtämä muuntotaulukko. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että kun me syötetään meidän projektille kestoa, esimerkiksi kuinka kauan tämä tehtävä kestää, tämä kestää vaikka 3 päivää, niin mä laitan siihen 3D tai 3P suomenkielisessä. Niin järjestelmä ymmärtää kaikki asiat tunteina, jotenka järjestelmä pitää myös ymmärtää, että kuinka monta tuntia on yksi päivä. No nyt sitten, mistä se tietää sen, niin se on tämä taulukko. Eli täällä sun pitää kertoa, että jos minä käytän päiväsuuretta tai viikkosuuretta, tämä on yksi viikko, niin kuinka monta tuntia se on se yksi viikko tai yksi päivä. Ja nyt aika useasti Suomessa meillä on 7,5 tunnin kalenterit tai kikyn takia nyt 7,35 ja 21 ja vaikka mitä näkee nykyään erilaisia versioita asiasta. Mutta jos ajatellaan, että 7,5 tunnin päivä, niin on todella tärkeää laittaa tänne, että meillä on 7,5 tunnin työpäivä, jos me mennään se myös määrittelemään sinne taustalla olevaan kalenteriin. Eli kalenteri, jota te käytätte, kannattaa olla samat arvot kuin mitä tässä taulukossa on. Ja nyt huom, jos te muutatte näitä arvoja kesken projektin, niin sun projektin aikataulu menee uusiksi. Eli jos sä oot suunnitellut, että tämä tehtävä kestää 3 päivää, ja se on täällä ollut 8 tunnin työpäivä, ja sä meet muuttamaan tämän arvon 7,5, niin se sun aikataulu muuttuu siellä noudattamaan sitä 7,5, niin se 3 päivästä hävii 1,5 tuntia yhtäkkiä pois. Eli älä mene muuttamaan näitä arvoja kesken projektin. Joten tullaan taas siihen ajatukseen, että nämä asiat kannattaa olla mallipohjassa laitettu kuntoon, että ne näyttää oikein. Hyvä. No, yksi asia, mikä sitten kannattaa myös huomioida, niin on täällä, että mikä on sun tehtävätyyppi oletuksena, kun sä luot uutta tehtävää. Ja tämä on tosi tärkeä asia ymmärtää, kun sä hallitset sun projektin aikataulun, että miten näiden vaikutus on. Ja mä avaan sitä tänään vielä vähän tuossa noissa tehtävissä. Muut täällä asiat täällä, oikeastaan täällä options-valikosta on enemmän semmoisia, että miten sä haluat näitä asioita näkyvän tai tekevän. Ne ei vaikuta niinkään sun projektin aikataulutukseen. Joten mennään täältä seuraavaksi pois. Hyvä. No sitten toinen asia, mikä heti projektin alussa kannattaa laittaa kuntoon, on tämä projektivälilehdeltä löytyvä kalenteri. Eli mennään katsoa, mitä tämä kalenteri tarkoittaa. Kalenteri on oletuksena tämmöinen standardikalenteri. Ja se tarkoittaa sitä, että kuinka pitkiä meidän työpäivät on ja mitkä ovat ylipäätään työpäiviä. Ja tässä katsotaan, niin tässä maanantaista perjantaihin on työpäivät ja viikonloput on vapaita. Eli standardikalenteri on normaalisti 8 tuntia, 8-12 tunnin ruokatunti 1-5. No, jos meidän kalenteri on jotain muuta kuin sitä, niin meidän täytyy käydä muokkaamassa sitä kalenteria ja tekemässä sille kalenterille ne meidän omat asetukset. Ja lisäksi meillä on mahdollisuus tehdä niitä poikkeuksia tähän kalenteriin, eli luoda niitä kesälomia ja muuta, niin tehdään ne tähän exceptions-kohtaan, että nyt meillä on tässä projektissa vaikka vappuna ei tehdä töitä tai meidän projektissa on tauko heinäkuussa, niin
tämän kalenterin hallinta on nyt se oleellisin asia sitten siinä, että meidän projekti ymmärtää, että mitkä ovat työpäiviä ja kuinka pitkiä ne on. Ja lisäksi sitten kun katsotaan, niin sä voit luoda erilaisia kalentereita. Jos sun projektitoiminta on useassa, esimerkiksi tässä tapauksessa, niin useassa eri valtiossa tai maanosassa, niin siellä voi olla ihan omat kalenterit. Niin jokaiselle asialle voidaan luoda omia kalentereita. Koska oleellisin asia on se, että kun mä lähden sitä projektia luomaan, niin täältä Project Information -kohdasta mä päätän, että mitä kalenteria tämä minun projektini käyttää. Ja nyt se tieto on semmoinen, joka itse asiassa valuu näille kaikille tehtäville ja kaikille niille resursseille, mitkä mä tähän mun projektiin luo. Ne saa ton saman kalenterin. Mutta kalenteri voi olla semmoinen, että sä vaihdat sitä tehtävälle. Yksittäiselle tehtävälle sä voit määrittää, että vaikka tämä käyttää normaalisti tätä standardikalenteria, niin tämä osa mun projektista tehdäänkin tuolla Aasiassa ja niillä on 10 tunnin työpäivät ja 6 päivää viikossa töitä, niin ne tekeekin vähän tehokkaammin tai enemmän työtä viikon aikana, niin silloin me pystytään suoraan hyödyntämään sitä mun omassa suunnitelmassa. Eli kalenteri on sekä projektille, että tehtävälle, että resurssille valittavissa. Mitä kalenteria se noudattaa? Okei, tämä Project Information -kohta on itse asiassa tosi tärkeä siinäkin mielessä, että täältä meidän kannattaa käydä määrittelemässä, että mikä on meidän projektin aloituspäivämäärä. Ja se on niin kuin oleellinen asia laskennan kannalta. Ja nyt jos käytät jotain valmista mallipohjaa, niin se mallipohjan tallennuspäivä voi olla jäänyt tänne projektin aloituspäivämääräksi. Ja tässä tapauksessa, kun me luodaan ihan uutta ilman mallipohjaa, niin se sai tämän kuluvan päivän. Mutta joskus näkee siitä, että täällä on käytetty mallipohjaa vuonna 2018 luodulla projektilla aloituspäivää vuosi 2016, niin aika pitkälle hyppää tehtävät, kun mä luon uusia tehtäviä, niin pois siitä oletuksesta. Tämä on tärkeä asia käydä laittaa kuntoon heti alussa. Eli alkupäivämäärä ja kalenteri, niin ne vähintään kuntoon täältä lähtötiedosta, niin hyvin menee. No sit tässä näkyy esimerkki vaan siitä, että kun projekti on semmoisessa keskitetyssä paikassa, tämä on Project Online-projekti, niin me pystytään myös kertoa tämmöisiä viitetietoja projektille, että mitä muuta tälle projektille kuuluu. Ja täällä näkyy näitä erilaisia valintalistoja, millä me voitaisiin sitten projektisalkussa kertoa asioita, että ryhmitellä näiden tietojen perusteella projekteja. Mutta nämä ei ole oleellisia silloin, kun sulla on vain sellainen yksittäinen projekti suunnittelussa siinä menossa. Hyvä. Eli nyt meillä on projektin perusasiat kunnossa, eli nyt me voitaisiin lähteä suunnittelemaan meidän projektia. Ja mitä se suunnittelu käytännössä tarkoittaa, niin ihan yksinkertaisesti näin. Mä lähden tästä luomaan, että meillä olisi projektissa määrittely. Määrittely sisältää nyt vaikka määrittelypalaveri. Sitten on määrittelyä. Täällä on määrittelydokumentin kirjoitus. Määrittelyn katselmointi ja sitten määrittely. Valmis. Meillä on vaikka tuommoinen. No sitten meillä on suunnittelu. No sitä mä en suunnittele vielä tarkemmin. Otetaan se myöhemmin. Sitten on toteutusvaihe ja sitten onkin projekti valmis. Tosi yksinkertainen rakenne ja niin kuin huomaatte, niin aika vesiputousmallista on. Mutta niin kuin huomaatte, niin yksinkertaisimmillaan projektihan voisi olla tätä. Meillä on vaan lista asioita, mitä tehdään. Mutta että sä tähän tarvitse tätä projektityökalua, että sä teet tämmöisen listan. Tähän sä voit tehdä Notepadiinkin tai Exceliin. Miksi tämä on ihmeellinen tämä projektihallintatyökalu juuri tähän tehtävien hallintaan, niin nyt kun mä esimerkiksi tuplaklikkaan tästä määrittelypalaveria, niin huomaatte, että katselmointi, vaikka määrittelypalaveri uudestaan, niin meille aukeaa ikkuna, joka kertoo mun tehtävistä paljon asioita. Ja tämä on se juttu, vaikka me nähdään tuossa taulukossa tällä hetkellä vaan sana määrittelypalaveri, niin ohjelma ymmärtää, että tämä määrittelypalaveri on tehtävä, jolla on tiettyjä arvoja. Tällä hetkellä nähdään, että ei ole yhtään valmiusastetta, sitä ei ole aloitettu ollenkaan, sillä se on manuaalisesti hallittu tehtävä, sillä ei ole vielä riippuvuuksia, ei ole resursseja, mutta sillä on tietty toimintalogiikka, millä se käyttäytyy tällä hetkellä se tehtävä. Ja sitten meillä on vaikka paikka, mihin me voidaan kirjoittaa tarkemmin, että kutsutaan mukaan laaja porukka tekemään
Hyvä. Määrittelyt. Noin. Tänään voit laittaa vähän muistiinpanoja siitä kyseisestä tehtävästä. Pahoittelut kaikki mun kirjoitusvirheet lukihäiriöllä, niitä tulee paljon. Mutta sitten myös tehtävillä voi olla erilaista viitetietoa, mikä ei ole tämän työkalun vakiokenttiä. Sä voit itse määritellä, että miten sä haluat seurata näitä tehtäviä. Täällä voi olla jotain erilaista tietoa, mitä sä haluat ylläpitää tästä projektin tehtävissä. Ja täällä on erilaisia valintalistoja tai tekstikenttiä, mitä pystyy valita ja luoda. Ja nämä on se juttu, millä sä personoit tämän sun projektin just vastaamaan sun omaa projektinhallinnan tarvetta. Okei, painetaan tuossa OK, niin huomataan, että tonnepas ilmestyi mulle toi mun muistio, ja kun mä vien hiiren siihen päälle, niin se ilmoittaa mulle siitä, että mistä on kyse. Siellä on mulla tehtävällä muistiinpano. Okei, huomatteko, että mulla on tämmöinen tehtävällä pelkkä nimi, mulla ei ole mitään tässä tietoa vielä mun tehtävällä, ja tämä on mahdollista sen takia, että mulla on tämmöinen manuaalisesti aikataulutettu tehtävä. Ja tämä mahdollistaa se, että kysyn Matilta. Mä voin kirjoittaa tänne, alkaa ennen kesää. Mä voin kirjoittaa mitä vaan näihin kenttiin. Eli manuaalisesti aikataulutettu tehtävä mahdollistaa sen, että mä pystyn aika vapaasti käyttämään ja suunnittelemaan tätä työkalua ihan miten mä haluan näillä tehtävillä. Kun taas kun mä teen automaattisesti aikataulutetun tehtävän, joka on se toinen vastine täällä, niin automaattisesti aikataulutetussa tehtävässä mä kytken taas sen työkalun vastaamaan mun tehtävän aikataulusta ja otan sen moottorin päälle sinne tähän tehtävänhallintaan. Ja sitten se vaatiikin, että mulla pitää olla selkokielisenä, että kauan tämän tekeminen kestää ja koska se alkaa. Ja nyt se osaa myös piirtää tuonne kanttikaavioon mulle tehtävä. Eli manuaalisen ja automaattisen aikataulutuksen ero on se, että manuaalisesti aikataulutetussa tehtävässä sä olet pois kytkenyt sen logiikan pois päältä tästä työkalusta ja sanot tälle työsovellukselle, että hei, älä sä koske mun tehtävää, mä hallitsen sitä täysin käsin. Älä liikuttele sitä, älä tee sille mitään, se on mun juttu, hoida sä omat hommas. Ja näin me pystytään tekemään mitä me halutaan. Okei, nyt meillä on vähän tehtäviä ja ensimmäinen asia, kun me ollaan tehtävät suunniteltu, niin luodaan rakenne. Ja mä haluan, että nämä tehtävät on tuon määrittelyn tehtäviä, eli mä ositan projektia sisentämällä nämä tehtävät tuon ylätason tehtävän kanssa. Ja näin me saadaan tavallaan tehtyä suunnittelua tässä meidän suunnitelmassa, että nämä on kaikki määrittelyyn liittyviä tehtäviä. Nämä on osa tuota määrittelykokonaisuutta, ja lisätään muutama tehtävä vaikka tuohon suunnitteluukin, niin tästä insert taskilla voi suoraan laittaa vaikka, että suunnittelupalaveri, noin, ja lisätään toinenkin tehtävä. No, mä voin sen tehdä täällä hiiren oikealla, mitä mä itse tykkään paljon käyttää, insert-näppäimellä tuolta näppäimistöstä, tai sitten hyödyntää tuota työkalupalkkia, mutta toi on nyt nopein tapa, ja kovaa suunnittelua, ja sitten laitetaan vielä kolmas, että suunnittelu valmis. Ja miten mä teen, mä siirrän noiton suunnittelualitettävän, niin näin mulle lähtee tulemaan rakennetta. Hyvä. No sitten kun mulla on suunniteltu mun projektin rakenne ja tehtävät, niin huomatteko te, että edelleenkään mä en ole koskenut ollenkaan näihin kenttiin. Ja tähän on syy. Mun kannattaa ensin suunnitella tämä rakenne ja tekeminen, jotta mulla on sitten helpompi lähteä miettimään näitä tehtävien perustietoja, kuten kestoa. Ja keston kanssa on tosi tärkeä ymmärtää se, että kesto ja työmäärä on kaksi eri asiaa. Kesto on nyt se, että kuinka kauan tämän tekeminen kestää kalenterissa. Jos mä laitan tähän, että tämä määrittelypalaveri on nyt vaikka yhden päivän mittainen juttu, mä laitan 1D siihen, niin nyt mä määrittelen, että tämä on kestää yhden päivän. Mutta mä en kertonut, kuinka paljon työtä tässä menee. Eli jos mulla osallistuu yksi ihminen päivän mittaan, niin työ voi olla myös yksi päivä. Mutta jos mulla on kaksi ihmistä, niin työmäärä voi olla kaksi päivää, vaikka kesto on yksi päivä. Ja tämä on nyt se tärkeä juttu ymmärtää tässä työkalussa, että ei yritä hallita työmääriä kestosarakkeella. Sitä näkee paljon, että siihen lankaan on menty, mutta ne on kaksi eri asiaa. Okei, määrittelydokumentin kirjoitus, ja jos mä laitan tähän, että 3 viikkoa menee, niin mä voin käyttää näitä erilaisia suureita, kuten päivää, tai tuntia, päivää, viikkoa, kuukautta. No itse asiassa 15 minuutin tarkkuudellekin voidaan mennä. En suosittele. Mitä karkeammalla pystyt pitää sun suunnitelman sen helpommalla päästä. Katselmointi on taas yhden päivän, ei kyllä me käydään katselmoimassa 3 päivää Tallinnan laivalla, no se on 3 päivän katselmointi, mikä me tehdään siellä.
Mutta sitten tulee se oleellinen asia, kun huomaatte, että mä oon kirjoittanut tämmöisen tehtävän kuin määrittely valmis. Työkalu rakastaa milestoneja, eli välitavoitteita, ja mä laitan tänne kestoksi 0, niin huomaatte, että tehtävätyyppi muuttui tämmöiseksi välitavoitetyyppiseksi, milestoneiksi, joka siis kertoo mun suunnitelmassa jotain ajankohtaa, mikä tässä mun suunnitelmassa on tosi tärkeä. Ja näin mä oon nyt suunnitellut mulle, että määrittely on valmis, ja no huomataan, että kaikki on vielä kertomatta, että koska ne alkaa, mutta ei se mitään, se on se seuraava juttu. Laitaisi toi 2 päivää kovaa suunnittelua, on 2 viikkoa ja suunnittelu valmis on taas milestone ja toteutusta tehdään 2 kuukautta, laitetaan 2 kuukautta, sitten onkin projekti valmis, laitetaan sekin milestone. Nonni, nyt mulla on projektisuunnitelmassa jo kestotkin. Lähdetään suunnittelemaan aikataulua, että koska nämä asiat tehdään, niin näihin kenttiin. Nyt tärkeä asia. Sulla on 2 tapaa tehdä tämä. Ihan tälleen raasti jaettuna 2 eri tapaa. Toinen on se, että sä ihan käsin määrittelet, että no koska tämä on. No me tiedetään, että määrittelypalaveri on ensi tiistaina, niin käydään täältä sanomassa, että hei, sä oot ensi tiistaina, on määrittelypalaveri ja sinnepä hyppäs 17.4. Ja nyt kun mulla oli kesto määritelty ennen tätä, niin se osasi mulle laskea myös päättymispäivämäärän. Eli nyt se laski mulle valmiiksi tuonne, että se päättyy sitten 17.4. Eli kun mä voin koskea hyvin alkupäivämäärään, ja annan keston perusteella laskea sen mulle päättymispäivämäärä. Ja silloin, kun mulla on manuaalisesti aikataulutettu tehtävä, niin on ihan ok koskea näihin kumpaan tahansa. Ihan ok koskea kumpaan tahansa. Mutta nyt mä haluan terottaa yhden tärkeimmistä asioista. Katsokaa, mitä käy. Mä vaihdan tämän automaattisesti aikataulutettuun tehtävään. Ero on se, että nyt tämä moottori hallitsee tätä mun aikataulua. Nyt kun mä menen koskemaan aloituspäivämäärää, mä siirrän sen takaisin sinne tiistaille, niin huomatteko, että tonnekin ilmestyy tämmöinen kalenteri-ikoni, ja kun mä vien hiiren päälle, niin se sanoo, että jostain syystä noi ei näy täällä näytössä, se sanoo, että nyt sun tehtävä on, sun tehtävällä on rajoituslaji aloitusaikaisintaan. Eli nyt kun mä käsin koskin alkupäivämäärään, niin tämä tehtävä ei koskaan automaattisesti siirry aikaisemmaksi kuin tämä päivämäärä. Mutta se kyllä siirtyy myöhäisemmäksi. Mitä käy, jos mä nyt muutan kestoa? Mä laitan, että tämä kestääkin 2 päivää, niin se laskee mulle uuden lopetuspäivämäärän. Ihan looginen juttu, eikö näin? No, mitäs jos mä toteenkin, että hei, että ei tämä päätykään 17.4. Mä koskenkin tuohon, että tämä päättyykin 18.4. Huomatteko, mitä kävi? Mä koskin päättymispäivämäärään, niin se laskeekin keston perusteella mulle alkupäivämäärän. Eli nyt se tilanne, että mä olisin halunnut tämän 2 päivää mittaiseksi, niin ei toimi automaattisesti aikataululla tehtävillä silleen, että mä kosken sekä alku- että päättymispäivämäärää. Ja nyt kun mä koskin päättymispäivämäärää, niin järjestelmä olettaa, että tämä on se sulle se tärkeimpi asia. Ja jos mä nyt meen koskee kestoon, niin mitä tapahtuu? Se laskee mulle uuden alkupäivämäärän. Ja tämä on nyt semmoinen asia, mikä voin sanoa, että sekoittaa todella monta käyttäjää, mitä mä oon koulutuksessa näitä asioita käynyt läpi, niin tämä, että ei ole ymmärretty tätä työkalun logiikkaa täällä taustalla, että mä en itse asiassa saa koskea molempiin näihin päivämääriin silloin, kun mulla on automaattisesti aikataulutettu tehtävä. Eli kun mulla on automaattisesti aikataulutettu tehtävä, niin mä saan koskea alkupäivämäärää, ja jos päättymispäivämäärä ei ole oikea, mä muutan kestoa, jolloin se laskee mulle oikein päättymispäivämäärä. Jos mä koskin päättymispäivämäärään, niin silloin järjestelmä laskee mulle alkupäivämäärän keston perusteella. Todella oleellinen asia. Okei, no sitten kun mulla on nämä käsin määriteltyjä päivämääriä, niin mikä oli se mun toinen tapa? Toinen tapa on se, että mä annan sen järjestelmän laskea mulle sen alkupäivämäärän riippuvuuksien perusteella. Eli mä tiedän, että dokumentin kirjoituksen voi aloittaa, kun määrittelypalaveri on pidetty. Mä luon näiden 2 tehtävän välille riippuvuuden. Nyt te, jotka olette käyttänyt työkalua aikaisemmin, niin katsokaa, mitä on tullut tänne pilviversioon klienttiin. Alasvetovalikko. Tämä on ihan uusinta uutta. Eli nyt mä voinkin täältä valita tämän riippuvuussuhteen, että mihin tämä on riippuvainen. Tämä on tuohon määrittelypalaveriin riippuvainen. Laitetaan raksi ruutuun ja se teki sen, mitä me ollaan ennen jouduttu tekemään muuta kautta. Aika makea juttu. Tätä ei ole siellä sellofaaniversiossa vielä tarjolla. No, myös mä voin tehdä ketjuttaa näitä helposti, eli mä painan tuolta ketjuikoniin, valitsin 3 tehtävää ja laitoin noin kaikki
peräkkäin. Siitähän tuli mulle hyvin toi riippuvuussuhde noihin mun tehtäviin. Laitetaan tälle suunnittelua. Mä vaihdan nämä automaattisesti aikataulutetuiksi, nämä loput tehtävät, että ne liikkuu nätisti. Eli laitetaan suunnittelua alkamaan, kun toi määrittely valmis, tehtävä on tehty. Eli mä laitan riippuvuuden tähän summatasoon tuosta milestoneista, niin nyt kaikki nämä mun alitehtävät sai suoraan saman alkupäivämäärän kuin mulla tuossa suunnitteluvaiheella on. Me laitetaan ne keskenään vielä riippuvuudeksi tuosta noin, ja sen jälkeen vielä toteutusriippuvainen tuosta ysistä, niin mä voin suoraan kirjoittaa tuon numero ysinkin tuohon, niin se nopeuttaa vähän. Ja toi on sitten, kun toteutus on tehty, niin laitetaan tuohonkin vielä 10, niin tadaan, täällä mulla on aikataulu valmiina sitten näin. Okei, nyt mulla on hienosti aikataulu suunniteltu ja tätä mä haluan lähteä sitten resurssoimaan ja tekemään tälle muitakin asioita. Mutta oleellista on se, että kun me tehdään tätä projektinhallintaa tällä työkalulla, niin meidän osaaminen pitää olla siellä tasolla, että me osataan luoda uusia tehtäviä, me ymmärretään keston ja aikataulun käsitys ja se, että nyt jos täällä joku asia muuttuu, sanotaan, että toi määrittely valmis muuttuu, että se otetaan tuohon vähän varaa, että jos tuolla sisällä joku vähän myöhästyy, niin ei olla heti sitten kertomassa, että meidän suunnittelu aloitusaikaa, niin mä otin tuohon vähän puskuriin. Hienosti pystyin tekemään, kun mulla on manuaalisesti aikataulutettu tehtävä ja milestone, niin nyt mulla on tuossa pieni puskuri, ei ole väliä, jos noin vähän myöhästyy. Niin nyt kun mä siirsin niin kaikki, jotka muuttui, niin maalautui vaalean sinisellä ja hienosti aikataulu sitten suunnittelussa pystytään tekemään näitä asioita. Hyvä. No nyt muutama sana resursseista sitten heti tähän perään putkeen. Vauhti on kova, mutta pysykää mukana. Haluan näyttää asioita. Nyt kun mä haluan lähteä resurssoimaan näitä mun tehtäviä, niin resurssinäkymät löytyy täältä näkymäosiosta niin keskitetysti. Ja kun mä lähden luomaan uusia resursseja, niin jos mulla on se keskitetty hallinta, niin mä voin lisätä ne täältä keskitetysti. Mun nyt kun mulla on projekti, niin mä menen tämän resurssiitin kautta niin luomaan tänne muutama resurssi. Luodaan tähän Ilkka Suvanto, näin, ja laitetaan tähän Timo Ollikainen tekemään asioita. Mutta sitten mä haluan muutaman semmoisen resurssin, joka mä en oikeasti tiedä kuka ne on, mutta mä haluan suunnitella, että meillä on arkkitehti ja sitten meillä on koodari nimiset resurssit. Eli mitä mä tein just, niin mä loin tänne työtyyppisiä resursseja, joita mä haluan resurssoida työmäärällä. Meillä on 3 tyyppiä, meillä on työtä tai materiaalia, kuten kuinka monta kiloa terästä tämä tulee olemaan, tai kustannustyyppisiä resursseja. Esimerkiksi vaikka lisenssit. Lisenssit on kustannustyyppinen, ei mua kiinnosta paljon lisenssit tekee töitä, mua kiinnostaa paljon lisenssit maksaa mun projektille. Tai matkakulut. Tai sitten vaikka ulkopuolinen konsultti. Mä tilaan konsultilta töitä, ei mua kiinnosta paljon se tekee työtä, vaan paljon se maksaa mulle, niin sekin mä laitan kustannusresurssiksi. No, työhenkilöillä, jos mä täältä avaan vaikka nyt Ilkan, niin mä suosittelen, että aina kannattaa laittaa toi sähköpostiosoite siihen. Mä laitan tuohon ilkka.suvanto@sulava.com, koska nyt mä identifioin juuri, että kuka tämä Ilkka on. Tämä on helpoin tapa kertoa, että nyt on muuten kyse juuri tuosta Ilkasta, koska nämä on yksilöllisiä noi sähköpostiosoitteet. Lisäksi täällä on käytettävyyteen liittyviä ja jokaisella resurssilla on oma kalenteri, mihin mä voin sen lomat laittaa. Mä voin määritellä, mikä on tuntihinta. Mä laitan, että nyt Ilkka vaikka maksaa sen 50 tunti. Voisin tuohon sen laittaa. Sitten katsotaan tallentuuksi tässä ympäristössä itse asiassa mulla mihinkään, koska mulla on tämmöinen keskitetty ratkaisu. Noin. Ja sitten mulla on muistiinpanot, missä mä kuvaan tämän henkilön persoonallisuushäiriöt. Että ne on tärkeä tietää projektissa, jos joku ei kykene johonkin, ei muuten GDPRn olemassaolon kanssa kannata sitä tehdä, ihan vinkki. Mutta laitetaan, että toimii projektipäällikkönä, vähän kuvausta siitä, mitä tekee. Ja sitten resursseilla voi olla myös omia viitetietoja siitä, että miten mä haluan, missä tiimissä se toimii tai missä päin se on ja muuta, niin voidaan alkaa taas luoda erilaisia viitetietoja resursseille. No, laitetaan Timo vähän kalliimmaksi, se on asiantuntija oikein. Laitetaan se 80 tuntia, arkkitehdille 40 tuntia, koodari on, se on kallis, 90 tuntia. Muillehan mä määrillekään tuntihinta. Ja nyt aina kun mä suunnittelen näille töitä, niin silloin toi osaa laskea työmäärän perusteen tuntihinta.
Ja nyt kun mä laitoin tälle henkilölle sen sähköpostiosoitteen, niin huomattekö, että integroitu Skypeen saman tien. Mä voin lähteä keskustelemaan tästä Skypeista henkilön kanssa ja näen siitä, mitä se tekee. No hyvä, nyt mulla on resurssit luotu, eli projektiryhmä, niin palataan takaisin sinne meidän suunnitelmaan. Niin nyt voisi sanoa, että mikä on se tarve sille resurssinhallinnalle? Onko tarve vaan nähdä, että kuka tekee mitäkin? Ei muuta kuin raksi ruutuu täältä, Ilkka ja Timo osallistuu määrittelypalaveriin. Jos tarve on tämä, ei voi paljon yksinkertaisempaa resurssointia olla. Raksit ruutuu, kuka tekee mitäkin. No, mutta jos meidän tarve tietää se työmäärä, niin lisätään se työsarake tuohon. Me nähdään, että kuinka paljon työtä tehdään tämän määrittelypalaverin aikana. No, nyt kun huomaatte, että mä laitoin kaksi resurssia, niin miten tämä työ jakautuu, niin tämä ei riitä siihen tämä näkymä, että mä pystyisin määrittelemään resurssikohtaiset työmäärä. Joten jaetaan se ruutu. Otetaan alapuolelle toinen ruutu. Mä menen täältä View ja Details-kohdasta. Mä jaoin ruudun alapuolelle. Ja nyt se tehtävä, minkä mä täältä ylhäältä valitsen, niin sen tiedot näkyy tuossa alapuolella olevassa lomakkeessa. Ja nyt mä voin sanoa, että Timo ei lähde sinne Tallinnaan mukaan, niin se on vaan 6 tuntia satamassa palaverissa, mutta mä lähden yksin sinne Tallinnaan. Näin 30 tuntia kokonaistyömäärä ja se jakautuu Timolle 6 tuntia, mulle 24 tuntia risteily. Eli tällä näkymäyhdistelmällä mä pystyn vaikuttaa siihen työmäärään silloin, kun se on oleellista siinä hommassa. Ja sitten kun se on vielä oleellisempaa nähdä sitä, niin me pystytään täällä tehtävän käytön kautta valitsemaan ihan tuntikohtaisesti, että no ekana päivänä Timo on 3 tuntia, tokana päivänä se on 3 tuntia, eli me voidaan alkaa jakaa sitä työmäärää ihan tarkasti päivätasolla, viikkotasolla, kuukausitasolla suoraan sitä tekemistä. Eli helppo tapa ottaa käyttöön tämä ruudun jakaminen ja silloin nähdään näitä asioita. Hyvä. Taskformi oli se toinen asia. Jos katsotaan sitten vielä, otetaan hiiren oikealla tästä taskformista kustannuspuoli tähän näkymiin, lisätään sinne meillä nyt se lisenssit, että me tarvitaan lisenssejä, niin 4 000 € menee lisensseihin, oikeastihan nämä Tallinnan matkakulut, mutta laitetaan ne lisenssien alle. Siinä nyt on 4 000 € maksaa meille toi meidän määrittelypalaveri ja siinä kaikki tarvittavat tiedot on. Lisensseillä ei ole siis työmäärä, vaan ne on kustannusresurssia, meillä on kustannusta tuosta meidän reissusta. Hyvä. Niin kuin huomaatte, aika yksinkertaista ja helppoa tekemistä, jos vaan nämä perusasiat on kunnossa. Nyt se oleellinen asia oli se, mikä mä suosittelen tutkia, on tämmöinen, että mietitään, että mikä on nämä tehtävätyypit. Mutta nyt meillä ei aika riitä siihen, vaan se tuutte kuuntelemaan sitten mun koulutukseen tarkemmin. Muutama asia nyt siitä raportoinnista, ja mäpä avaan täältä nyt valmiin suunnitelman, missä katsotaan semmoista, missä on tehty jo vähän pidemmälle asioita, eli tämmöinen mallipohja, missä on jo paljon erilaista tehtävää. Miten mä pystyn hyvin täällä sitten katsomaan, että mitä mun projektille nyt oikeasti kuuluu, niin ensinnäkin täällä View-valikosta niin löytyy ihan fantastisia asioita. Esimerkiksi highlight, milestoneit. Korostetaan nyt milestoneit meidän projektisuunnitelmasta. Eli tulee keltaisella ruudulla näkyviin kaikki milestoneit, eli korostuksella. No sitten toinen asia, mikä on mainitsemisen arvoinen asia, toi jäi tuohon näkyviin, mulla on tuommoinen ruutu, mutta ei se mitään. Nämä raportit. Eli otetaan tuosta projektin overview-raportti, niin tässä mulla on tämän hetken tilanne mun projektisuunnitelmasta. 42% valmiina ja täällä mulla löytyy asioita. Ja mä mainitsin, että nämä raportit on ihan fantastisia asioita. Otetaan tämmöinen burn down -raportti. Eli näkee heti, että koska sun projektiryhmä jää sairaslomalle, eli burnikselle. Eli tuolla on deadline-päivä. Ei muuta kuin otetaan tämä copy report, mennään täältä OneNoteen tai mihin tahansa, otetaan toi PowerPointti tuosta. Tuosta noin, tuossa on tuo mun PowerPoint ja lisätään sinne uusi slide. Me lähdetään tekemään esitystä noin, otetaan layoutiksi vaikka tyhjä noin ja lisätään se mun raportti suoraan siihen. Ja näin mulla on suoraan raportti esitettäväksi eteenpäin mun johtoryhmälle. Tai jos mä haluan, niin mulla on nämä aivan fantastiset työkalut tähän mun timelinein käsittelyyn. Timeline, mistä mä Timo saan tämän pois? Painaanko mä tuosta, mulla on täällä tämmöinen ruutu tiellä. Se pitäisi poistua. Se ei poistu ilmeisesti. Ei se mitään, mä saan sen sivuun. Hyvä, otetaan toi, painetaan copy timeline for presentation. Mä oon nostanut tänne timelineen näitä asioita. Ja taas mennään sinne mun PowerPointtiin. Tunne noin, avataan taas uusi slide ja laitetaan sinne meillä
meidän timeline näkyviin tästä projektista. Ja tietysti mikä on mahtavaa, tämä ei ole kuva, vaan tämä objekti. Nämä kaikki päivämäärät on vielä väärennettävissä täällä raportilla sitten ihan vapaasti. Eli pystyt muuttamaan ja siirtelemään näitä vielä ihan hyvin täällä raportissa. Aivan fantastinen juttu. Hyvä. No sitten kun katsotaan vielä että mitä tämä tuo meille mukaan, se, että meillä on täällä meidän tehtävien hallinnassa nyt käytetty vesiputousta, niin mitäs jos me halutaankin tehdä näitä asioita sitten ketterästi? Ketterät menetelmät, mä otan täältä toisen projektin. Ketterät menetelmät on tullut mukaan tähän Microsoft-projektityökaluun vasta ihan viime vuoden lopulla, ja nyt niitä on jalkautettu tämän vuoden puolella näihin ohjelmiin. Ja voisi oikeastaan jakaa pariin asian, eli kun me lähdetään luomaan ketterää projektia, niin me päätetään, että halutaanko me tehdä projektia scrummimaisesti vai kanbanmaisesti. Scrummi tuo mukanaan nyt meille nämä sprinttien hallinnan ja backlogien hallinnat ja muu ominaisuudet, kun taas kanban tuo enemmän tämmöisen kanban taulun, missä voidaan siirrellä tehtäviä niiden tekemisen mukaan. Mä näytän nyt esimerkin Scrummi-projektista. Käytännössä helpoin tapa, kun lähdette luomaan Scrummi-projektia, niin valita tuolta suoraan Scrummi, mutta myös ihan perinteiseen vesiputousprojektiin, niin sä voit tietyn osion vaan tietyssä osiossa, vaikka toteutusosiossa käyttää näitä ketteriä menetelmiä, niin sä voit aktivoida vaan päälle tämän Scrum-ominaisuuden. Niin kuin nähdään, tässä on tuo äskeinen sama kuva, minkälainen suunnitelma meillä on täällä vähän perinteisesti tehty, mutta mennään katsoa sama asia nyt täältä Scrum-työkaluista. Eli täällä on tullut oma välilehti, ja kun me katsotaan, niin tässä nyt on tehty sprinttejä, aika pitkät 6 viikon sprintit tässä demo-projektissa. En yleensä ihan näin pitkiä ole, mutta annetaan tämä anteeksi. Eli täällä on nyt meillä sprintit, sprinttien hallinta, kuinka pitkiä, mihin asti, kuinka monta sprinttiä me tarvitaan, ne löytyy täältä. Sen jälkeen meillä on nämä meidän tehtävät. Eli mitä tehtäviä meillä on, tai asioita meillä on suunniteltuna nytte, ja mitä meidän pitäisi niille tehdä. Tässä on jo viety vähän pidemmälle, että nämä on jo laitettu sprintteihinkin. Mennään katsoa, mitä se käytännössä tarkoittaa. Mennään ensin tänne planningiin. Eli täällä mulla on sprint planning boardi. Eli nyt me nähdään täällä, että mitäs tehtäviä meillä on. Täällä on vielä yksi tehtävä, mitä ei ole laitettu mihinkään sprinttiin. No, laitetaan se, että tuolla 7 meidän pitää tehdä toi finalize. Niin ei muuta kuin drag and drop, ja mä siirsin sen suoraan sinne oikeaan kohtaan sprinttiin. No, mitä sitten meillä on? Meillä on tämä sprinting planning sheet, eli tämä äskeinen, niin täältäkin me pystytään muuttamaan ja tekemään niitä ja suunnittelemaan näitä työmääriä näille ja vielä resurssoimaan niitä, että kuka nämä oikeasti tekee nämä asiat. Täältä tekee developeri, tekee ton ja ton tekee sitten ton, vaikka update-version tekee analysti ja näin. Eli me pystyn resurssoimaan ja suunnittelemaan ne tehtävät työmäärät. No sitten mennään katsomaan niitä. Mennään current sprint sheetille. Me nähdään, että tämmöisiä hommia me pitäisi nyt suunnitella, missä ne on. Mennään sinne boardille, niin nähdään, että ok, tämmöisiä meillä on nyt tulossa täällä. Tehdään toi seuraavaksi. Itse asiassa toi on menossa jo, vaikka sinne resurssiin se on nyt menossa, ja pystytään täällä hallitsemaan näitä meidän tekemistä. Ja me pystytään itse laittamaan tähän ihan vapaasti vaikka waiting approval, vaikka niminen, ja siirretään toi itse asiassa tuosta leftille yksi, niin nyt me voidaan sitten luoda näitä omia vaiheita mukaan sitten sen mukaan, mitä halutaan. Eli täältä löytyy nyt sitten tähän Agile-malliin hallintaan liittyviä asioita scrummimaisesti suoraan työkalusta, mitä aikaisemmin on joutunut itse erilaisten viitetietojen näkymien kautta rakentamaan, niin nyt ne on mukana osana tätä ohjelmaa. Ja mun mielestä tosi iso muutos. Myönnän, en ole itse Scrum Masteri, enkä tunne Scrummia hirveän hyvin, että jos mä nyt käytin jotain vääriä termejä, niin antakaa se anteeksi, mutta saatte varmasti idean siitä työkalusta. Joten katsotaan, mennään katsoa se taas se meidän vanha suunnitelma, tämä meidän oma projektisuunnitelma, ja tehdään tästä projektista nyt Kanban-tyyppinen, eli vaihdetaan toi tuohon Kanbaniin, eli tässä halutaan tehdä Kanbania. No, miten mä voin ottaa mukaan Kanbanin tämmöiseen vesiputousmallityyppiseen, niin täällä löytyy tämmöinen kenttä kuin Agile. Ja ne kaikki, missä on yes-arvot, niin ne on nyt niitä, mitä mä voin Kanban-tyyppisesti muokata. Ja toihan meillä nyt ei ole nämä meidän milestoneit, ei ole semmoisia, niin heitetään ne tonne.
no-tilaa, niin mennään katsomaan, miltä meidän kanban näkymä näyttää. Niin nyt täällä on ne kaikki tehtävät, mitä mä äsken kävin valitsemassa, että missä on yes-arvo, niin täältä ne löytyy kanban taulusta tehtävinä. Ja jos mennään backlogiin katsomaan, no taas tuolta backlog, no taas toi ruutu pois sitä alhaalta. Backlogi, niin täältä löytyy nyt sitten mun kanban tyyppinen taulu, ja sitten mä voin sanoa, että hei next, tehdään muuten määrittelypalaveri, ja määrittelydokumentin kirjoitus on myös kans tulossa tuolta. Ja samalla tavalla mä voin itse määritellä tänne tätä tekemistä tai näitä vaiheita sitten tämän mukaan. Eli saadaan taas tätä visuaalisuutta lisää, mitä on paljon myös kaivattu tähän Microsoftin projektityökaluun mukaan tämän Agile-ominaisuuksien kautta. Hyvä, vauhti on ollut kova. Nyt mä oon näyttänyt teille vähän sitä perustetta, että miten tätä projektisuunnitelmia kannattaa täällä alkaa tekemään. No, jos yhtään herää siitä, että kysymystä, että ehkä mulla asiat ei ole ihan hallussa, että jotain oppia olisi syytä ottaa kuntoon, niin tämmöinen muistilista helpottaa teitä sitten jatkossa. Eli tämä on ihan niin kuin perustuu siihen niin kuin kokemukseen, mitä mä oon kerännyt tuolta kentältä ja itsekin miettinyt. Eli miten me niitä asioita kannattaa tehdä, niin mallipohjien kautta aina se luominen. Se on oleellista, että saadaan ne kalenterit kuntoon, perusasiat kuntoon, ettei niitä joka kerta tarvitse tehdä siellä alussa. Mutta ne pitää katsoa, että ne on oikein, ettei niitä kesken projektin lähdetä muuttamaan. Jokainen niistä muuttaa sitten sun aikataulua ja sun menee aikataulu sekaisin. Ja että ne on yhteismitallisia teidän projektipäälliköiden kanssa. Ja sitten noudata tämmöistä järjestystä, niin pääset helpolla. Eli luot tehtävät, ensin se rakenne, osita se VPS-rakenne, tee niille niitä alitehtäviä ja päätehtäviä ja muista käyttää niitä milestoneja. Määritä seuraavaksi tehtäville kestot. Kestojen jälkeen se järjestelmä laskee sen ajankohdan, kun sä alat suunnittele sitä aikataulua, joko käsin kerrot aloituspäivämäärän tai teet ne riippuvuudet. Sen jälkeen sulla on valmis aikataulu ja näyttää siltä, että sä tiedät, että mikä on sitä ihanteellisin aikataulu. Sitten lähdet tekemään sitä resurssointia, joko yleisillä resursseilla tai oikeilla resursseilla, ja sulla alkaa tulee tietoa siitä, että kuka tekee ja koska tekee ja mitä tekee. Ja sitten muista tallentaa baseline, että sulla on aina tallessa se, että mikä se alun perin oli se tilanne, kun lähdettiin. Ja sitten seuraat noita edistymistä valmiusasteella tai työmäärillä ja raporttien avulla. Hyvä. Nyt on pari minuuttia aikaa. Onko tullut kysymyksiin? Yksi kysymys. No niin. Mistä täältä löytyy? Joo, tässä se mulla on. Täältä vaan, mistä se kysymys löytyy. Siinä Open. Mari Vark on kysynyt. Nyt mä en löydä. Tuo. Kysytkö? Kysymys. Onko tietoa, ovatko ketterät menneet tulossa online-puolelle, siis ilman klienttia? Online-puolelle ne on sen klientin kautta, se on se juttu. Eli vielä ei ole julkaistu, että onlinein työkaluun suoraan tulisi ne Agile-menetelmät, että pystyisit selaimen kanssa käyttämään niitä. Mutta se, että ne on nimenomaan siellä online-klientin kautta ladattavissa olevassa sovelluksessa, niin se viestii myös siitä, että ne projektit pystyy tallentamaan ja tehdä sitä näkyvyyttä sinne pilveen niiden näkymäasetusten kautta. Mutta ei ole tiedossa, että olisi tulossa selainkäyttöliittymää. Mutta tämmöinen tieto on olemassa, että Microsoft on jossain vaiheessa tekemässä aika ison mullistuksen sen käyttöliittymän osalta. Ja veikkaan, että siinä vaiheessa asia on esillä, että tuleeko ne mukaan silloin siihenkin. Mutta ei ole tällä hetkellä selainkäyttöliittymässä Agileen ollenkaan, pelkästään klientin kautta. Muita kysymyksiä ei tainnut olla, joten aikataulussa ollaan, minuutti aikaa, niin hyvä. Hei, tuossa näkyy vielä meidän kurssitarjontaa siitä tästä koulutuksesta, ja ehdottomasti, jos organisaatiosta on tulossa enemmän kuin 2 ihmistä, niin on yhteydessä, niin katsotaan teille oma hinta sille asialle, niin ei tule liian kalliiksi se koulutus, jos useampi ihminen haluaa tulla koulutukseen, niin tehdään räätälöityjä koulutuksia. Sisältö voi olla vaikka sama kuin täällä, mutta hinta on vähän pienempi, kun on enemmän kuin 2 ihmistä, niin kannattaa olla yhteydessä. Mutta muuten niin tuolta löytyy sitten noita. Yksi kysymys. Yksi kysymys lisää. Eli onko tiedossa, tuleeko enää Mac-versio?
Eli kysymys oli, että onko tiedosta, tuleeko enää Mac-versiota. Semmoista ei ole koskaan ollut, enkä usko, että semmoista tulee, valitettavasti. Eli ne keskittää kyllä Microsoftin tuohon selainkäyttöliittymään aika pitkälti tämän homman. Hyvä. Hei, hyvää viikonloppua kaikille ja toivottavasti ollaan yhteydessä ja tavataan vielä joskus. Moi.